Tänään yhdessä asiakaspuhelussa selvisi aika klassinen moka, mitä oli käynyt traktorin vakuuttamisessa. Eli asiakas oli ostavinaan rikkoturvan uudehkoon traktoriin, mitä käytetään urakointikäytössä, jotta kattaa vähän paremmin normaali kaskoon nähden. Ja no sitten sattuu vahinko, soitto vakuutusyhtiöön, asiaa nyt selvitellään ja okei. Ja on ihan ok ja da. No siitä sitten 3 viikon päästä tulee korvauspuolelta päätös, että ei sulla tämmöisiä vakuutuksia täällä ole lainkaan, että eipäs korvatakaan. Ja tohon meni 3 viikkoa. No siitä sitten on nyt asiakas odotellut, tietenkin kiistää tämän asian ja seuraava tilanne se, että lähdetään etsiä, että löytyykö se turva sieltä. No siinä on mennyt 2 viikkoa. Nämä on niitä tilanteita, missä vakuutusmeklari jeesaa parhaiten. Elikkä mä teen sen vakuutusilmoituksen puolesta. Ja sun ei tarvitse kuin keskittyä niihin omiin bisneksiin. Se ammattitaito tähän liittyen ja miten nämä asiat pitää hoitaa. Ja ei tarvitse itse ressailla ja miettiä ja luottaa sitten, että ne kaikki on aina vimpan päälle.